parhaaksi havaittiin tämä Valtra Unlimited, että se niin kuin kuvaa sitä. Me tehdään kaiken tyyppisille asiakkaille, eri segmenteille ja eri maihin. Tyypillinen Unlimited-asiakas on nuorekas, joka haluaa vähän erottautua massasta ja ajattelee niin kuin äärimmäisen tarkasti sen bisneksen. Katsottiin muitakin koneita. Hyvä Unlimited, mieluiten ottaako niissä aina semmosia varusteita, mitä vakioissa ei ole. Kyllä syvä mennään välillä pellolla ja vähän metässä ja kaikenlaisissa olosuhteissa.